Kuvaa! Tässä ei ehkä kaikki tieliikennelain määräykset täyty, mutta kyllähän tää nyt siirretään tälleen, että vittu. Kyllä siitä! Tästä nuksittiin, kato iskarikin tästä autosta. Tälleen näin meillä. Kuvatko tätä auton yleisilmettä? Tämähän on niinku sellaista parasta A-luokkaa mun mielestä. Kyllä tää mun mielestä on hyvä auto. On se. Tähän vois laittaa saatana. Mersu, mikä mersu? Akku vaan kiinni ja menoks. Ei me olla jarruja kyllä ennenkään tarvittu. Musta se on ihan, sitä paitsi muuten mä olen ajanut ihan laillisesti vittu tieliikenteessä vittu jarrutonta autoa. 93 tai 4 mä kävin näyttämässä Datsunia valtiollisella konttorilla, niin eikö Dynyllä mennyt vittu jarruputki patka lätkälattiaa, mitään jarrua ei missään. Katsastusmies kirjoitti vittu, että max 35 km tunnissa saa ajaa hinnan. Oli se kyllä käsijarru saatana siinä jäljellä. No sillähän saa pysäytettyä. Saa, mut siis en mun mielestä tollasella autolla, jarruttamalla autolla ajamisessa on mitään. Tää menee eteenpäin. Moottorijarrutuskin on olemassa. Niin.